No niin, mainiota huomenta. Kello on 4:30. Lähdetään Pilot Niklas kevätkauden viimeistä jaksoa tekemään, koska mä jään nyt tämän jälkeen lomille. Tulee ihan tarpeeseen. Tässä on aika paljon tullut nyt lennettyä, koulutettua ja sun muuta. Aamu tullut aikaisin, niin saa vähän huilattua ja kerättyä inspiraatiota, mutta tänään vielä käydään tuolla Oulussa ja Arlandassa. Eli hyvä päivä luvassa. Itse tulee noissa aikaisissa aamuissa niin 1,5 tuntia ennen työvuoron alkuun herättyä. Syön siinä aamupuuron, juon kahvit ja sitten rauhassa laitan työkamat päällä, niin kerkee hyvin duuniin. No niin, kustannuspaikalle saavuttu ja mä oon aina halunnut jonkunnäköisen teeman ottaa näihin videoihin, niin ylivoimaisesti kysytyn aina se mielenpainuvin vaarallisin lento. Mä kysyin sitä Tapioltakin tuossa pari jaksoa takaperin ja ajattelin, että mä voisin tässä jaksossa availla näitä mun mielenpainuvimpia lentoja. Koska sehän tarinat kiinnostaa aina ihmisiä ja tarinoita löytyy useampi, niin ruvetaan perkaamaan niitä tässä päivän mittaan. No aloitellaan vaikka näistä tuoreimmista mielenpainusta lennoista, eli viime syksynä sain kunnian ajaa ton juhlalennon ja tein siitäkin videon, eli juhlan aiheena oli se, että Embrairit on lentänyt 20 vuotta sinivalkoisilla siivillä, niin se oli jotenkin hieno päivä, oli tosi hyvin järjestetty, oli kakkukahvit ja oli kuvaajaa ja matkustajille annettiin vähän kaiken näköistä pientä muistoja siitä. Ja oli erikoiskuulutukset ja vähän erikoistarjoilua sillä lennollakin. Et niinku, siitä jäi ainakin itselle tosi hyvä fiilis. Ja sitten tässä nyt hiljattain ihan niinku muutaman kuukauden sisällä niin sain kunnian olla kouluttajana parille kaverille, jotka lensi ensimmäistä lentoa kaupallisessa liikenteessä. Eli kyllä se jotenkin säväytti, kun saa olla siinä mukana. Huomaa kuinka tärkeä se on näille kundeille ja sitten saa olla siinä mukana. Ainakin yritän tehdä siitä semmoisen mahdollisimman miellyttävän kokemuksen heille, koska mäkin muistan hyvin oman ekan kaupallisen lennon, joka oli Helsingistä Turkuun King 90 koneella joulukuussa 2002. Siitäkin on valitettavan pitkä aika. Ja näistä on löydetty itsemme taas Oulusta. Upea aamu. 10 minuuttia etuajasta täällä ja Oulussa tunnetusti käännet sujuu, niin ei muuta kuin napittu ojennukseen ja nokka kohti etelää taas. Ja Oulu ei pettänyt taaskaan, eli 0,5 tuntiin kääntyi ja hyvin varttietuisen työnnettiin. Ja itse asiassa hyvin mieleen viime kesänä, kun tein tuosta Oulun yöpyvältä kans videon, se oli jotenkin tosi upea niin kuin työvuoro. Tuntui, että olisi lomalla ollut, kun käytiin kollegan kanssa pelaa tennistä ja sitten sen jälkeen vähän uimaa ja syömään hyvin, niin Oulu kohdella kyllä aina meikäläistä hyvin. No niin, Oulut lennot lennetty hyvin etuajassa. Lähdetään käymään Arlandassa vielä. Siellä on tullut käytyä tällä viikolla. Tämä on itse asiassa viikon 4. Arlandan lento, eli sitä tullut reenattua, niin pitäisi sujua. Ja muuta kävin tuossa meidän miestökahvilasta hakea tämmöisiä lentokonetarroja rajoitetun ajan saatavilla lentokoneessa. Eli jos näette mut, niin tulkaa nykäiseen hihas. Mulla on vielä näitä kauan himottuja Embraer-tarroja mun taskussa. Ja muutenkin Finnairin lennolla saattaa näitä löytyä. Tää on porukka tykännyt, kun on jotain mitä jakaa. Mun mielestä se on hienoa, varsinkin lapsethan on ollut innoissaan, kun on saanut jotain. Mut joo, nyt kohti länttä, eli Tukholmaa. Ja jakson aiheena oli löyhästi mielenpainuvimmat lennot, niin
Mä oon itse asiassa noissa lentopäiväkirjat podissa, jos et ole kuunnellut jakso, niin käy kuuntelemassa. Spotifyssa löytyy nimellä lentopäiväkirjat, niin oma mielenpainuvin lento ehdottomasti kyllä on ollut toi ensimmäinen yksinlento lentokoulussa. Siinä tuli vielä kaiken lisäksi sählättyä, kun oli niin into piukkana. Siinä kävi silleen, että se oli marraskuuta ja kun piti lähteä yksinlennolle, niin piti olla valosaa ja oli ollut sen verran pilvistä ja huono keli, että siinä aamupäivällä sitä ei pystynyt toteuttaa. Sitten niin kuin iltapäivällä alkoi kirkastua, mutta just siinä oli semmoinen suurin piirtein tunnin slotti siinä sitten, missä oli kirkasta plus vielä valosaa ja meni sitten sille 152 Cessnalla Malmilla ajamaan laskukierrosta. Mä muistan, oliko se, pitikö ajaa yksin 3 lentoa lähtöä lasku ilman opettajaa. Ja tein sen checkilistan, mutta mulla jäi se kriittisin kohta siitä checklistasta tekemästä, eli polttoainesyöttö päälle. Ja mä en saanut sitä moottoria käyntiin ja sattuneesta syystä, kun vähän huonosti syttyy, jos ei saa polttoainetta moottoria. Soitin sitten sinne lennonjohtotorniin, että ei tästä lennosta tule mitään, mä olin tehnyt sen suunnitelman etukäteen. Ja no siinä oli kuitenkin tuo lennonopettaja, oli onneksi siellä tornissa, niin se ymmärsi heti yskää ja sanoi, että kokeilepa sitä polttoainesyöttöä, että katso onko se päällä. No, eihän se ollut ja sen jälkeen loppu oli historia, eli upea kyllä kokemus itselleni. Ja sitten kohti Tukholmaa, ja Tukholmasta on jäänyt itselle parhaiten mieleen Flybe-aikoihin, kun lennettiin, meillä oli tämmöinen Bromma Base, eli Bromman lentokentältä lennettiin suoria lentoja Helsinkiin, Tallinnaan, Osloon ja Köpikseen. Meitä oli useampi miestä siinä samassa hotellissa. Siinä oli vähän semmoista niin kuin, luokkaretkimeininkiä. Muistan sen hyviä. On kyllä lämpimiä muistoja siitä. Ja näin ollaan saavuttu Tukholman Arlandaan. Kello on semmonen 10 paikallista. Niin kuin näkee, niin täällä on aika hiljasta. Näistä Arlandan lennoista nyt ei yleensä ihan hirveästi semmoista muistijälkeä jää, kun tässä hinkkaa edes takaisin. Ja muutenkaan nyt ei, jos joku kysyy, että missä kävit viime tiistaina, niin en mä kyllä sitä muista, jos mä en katso sitä. Mutta itselle mielenpainuvimmat lennot ehdottomasti sen ensimmäisen yksinlennon jälkeen on kyllä ollut nämä, no tietty business-lennot, siinä oli kaiken näköistä vähän niin kuin semmoista eksoottisempaa ja spesiaalimpaa hommaa, mutta sitten on ollut kyydissä noin vaimo Nelli tietenkin useamman kerran, vanhemmat on ollut kyydissä. Lapsista on ollut kaikki paitsi vanhempi poika, että oli hieno hetki tuossa reilu viikko takaperin, niin oli nuorin jantteri kyydissä, reilu 2 kuukautta ikää, niin pääsi faijan kyytiin. Ja pitää sitä vanhempi jantteri kanssa ottaa kyytiin tuossa jossain kohtaa. Mutta joo, yleensä niin nykyisestä näistä reittilennoista, niin ehkä jää mieleen se, että jos on ollut jonkun kanssa ollut hyvä keskustelu tai jotain niin kuin erityistä tapahtumaa ehkä niin kuin ihmisten kesken, tai lennolla on jotain tapahtunut, mutta saattaa mennä monta kuukautta ja joku kysyy, että mitä tapahtui silloin tai tällöin, niin en mä niitä muista. Että on niin kuin kuitenkin, en mä nyt se ehkä rumasti sanottuna liukuhihne duuni, mutta niin kuin tässä ajellaan edes takaisin ja kun kaikki menee hyvin, niin ikään kuin se ei jää niin muistiin, mutta ei mitään. Tästä nyt tankkaillaan, bordaillaan, kuormataan ja sitten viimeiselle lennolle ennen hyvin ansaittua lomaa. Sitten pätevä kollega pistää ohjaamon ojennukseen ja sitten ollaan valmiita lähtemään kohti Helsinkiä. Ja Arlandassa oli tälläkin kertaa vahva Suomi-edustus, kun tässä odotellaan toi Scanwingsin business-emppu lasku ja sen jälkeen oikealla kurvalla kohti itää ja päästiin ihastelemaan upeata
Turun saaristo, missä mäkin meinaan osan lomastani viettää. No niin, aurinkoinen Helsinki-Vantaa jää taakse. Tästä vuorostani ehkä parhaiten jää mieleen se, että joka paikassa tuntuu olevan tänään tuttuja. Eli tuttu AirPron lähettäjä oli tuossa touhus meidän kanssa joka käännöllä. Samoin Oulussa oli tuttu porttivirkailija, terveisiä taas sinne pohjoiseen. Ja Helsinki-Vantaalla kanssa oli työkaverin vaimo oli porttivirkailijana, eli mukavia kohtaamisia ja tietenkin työkaverit oli taas vimosen päälle tänään. Mutta kerrotaan nyt tähän loppuun kanssa toi, nyt en tee erillisenä loppukevennystä, vaan vedetään se tähän samaan syssyyn. Voidaan vaikka istahtaa tuohon penkille, niin kerää vähän ajatuksia. Eli mennään taas businesslentoaikoihin ja lennolle Pietarista Tšerepovetsiin. Vuosi oli, mä olin just aloittanut siellä Citation Excelissä. Olisiko ollut 2003 tai 2004, no ei sillä sen väliä. Tšerepovets oli silloin semmoinen lentokenttä, että siellä ei ollut englanninkielistä lennonjohtoja, eikä meillä ollut karttoja sinne, eli tarvii olla navigaattori. Ja nämä navigaattorit oli Aeroflotin palkkalistoilla olevia kavereita. Mulla jäi vähän epäselväksi, mikä heidän hierarkia siellä ohjelmassa oli, mutta kovasti ne ainakin yritti ottaa roolia siellä, kun niitä aina silloin välillä jouduttiin käyttää. Ja nehän istui siellä sitten takana jumpparilla, eli jump seatillä. Tuolla on, edessä on niinku ohjaajille 2 paikkaa ja sitten siinä on semmoinen keskipaikka sen takana, missä pystyy sitten istumaan tämmöinen navigaattori tai ylimääräinen matkustaja tai mekaanikko tai kuka nyt sinne ohjaamoon tarvitaan. No, lähdettiin Pietarista. Hauskana yksityiskohtana, niin navigaattoreille aina jostain syystä kaikki maksu hoidettiin käteisellä ja dollareissa. Muistaakseni niiden päivätaksa oli aika huikea, koska se oli joku 1000 taalaa, mitä ne velotti. Ja sehän oli heille hyvää bisnestä, veikkaan, että se oli vain semmoisen melkein kuukausipalkan verran tämmönen navigaattorikeikka. No tiedettiin, että siellä Tšerepovetsissa meillä oli kelit sieltä sen navigaattorin toimesta. Eli silloin ei ollut niin hyviä tämmöisiä, että internetistä pystyt joka paikasta nyt selvittämään, että mikä keli ja ennuste on, vaan se oli tämän navigaattorin takana. Ja se oli just semmoinen puolivillainen, että näytti siltä, että oli kiikun kaakun, että päästäänkö laskuun. Semmoinen reilun tunnin lentos, muistaakseni oli Pietarista Tšerepovetsiin. Ja ei mitään, lähdettiin sinne lentelemään ja navigaattori hoiteli kaikki nuo puhumiset venäjäksi ja käänsi sitten meille ja oli sitä mieltä, että tuo keli oli tarpeeksi hyvä, että päästään sinne laskuun. Ja ensimmäinen lähestyminen ei näkynyt mitään, ylösveto. Uusi yritys, ei näkynyt mitään, ylösveto. Sitten hetki odoteltiin, ne jutteli siellä keskenään venäjäksi, me ei tietenkään ymmärretty juurikaan mitään. Sitten on yleensä lentämisessä sellainen periaate, että sä voit 2 lähestymistä tehdä ja jos vielä 3. teet, niin 3. jälkeen niin lähdet sitten varakentälle. Tai siis 3 yritystä, sen jälkeen lähdetään aina varakentälle. No 3. kerralla niin oltiin sitä ylösvetoa, just kapteeni koolas go around, tehot eteen, nokka pystyyn. Niin se navigaattori rääkäisee sieltä keskipenkiltä, että tossa on kenttä. Mä kattelin alas sieltä, niin näkyy muutama lamppu sieltä niin kuin sen sumuverhon takaa, eli ei todellakaan ollut mitkään eväät sinne mennä laskuun. Ja se meinasi sieltä keskipenkiltä hyökätä sinne ohjaamoon, kun hän oli niin kovasti sitä mieltä, että nyt mennään laskuun. Mutta me oltiin päätös tehty ja mentiin takas Pietariin ja ihmeteltiin kyllä sitä kaverin touhua siinä, mutta Tšerepovetsiin ei ikinä päästy ja
en tästäkään syystä tykännyt, kun oli noita navigaattoreita mukana. Et se oli aika värikästä sakkia ja ne tosiaan yritti ottaa vähän roolia siellä ja aina ei ehkä ollut niin luotettavia ne heidän tiedot. Mutta tämmönen tarina itärajan takaa. Nyt mä tosiaan lähden lomailemaan ja palataan tossa syssymällä asiaan. Iso kiitos, että olette ollut matkassa. Adios.